LG LX950N on maailman ohuin Full LED 3D-TV. Ota yhteys kotiverkkoosi ja surffaile YouTuben loputtomassa videokirjastossa suoraan TV-ruudulla. Magic Motion kaukosäätimellä navigoi TV:n valikossa napin painallusten sijasta käden liikkein. Picture Wizard on kuvansäätöohje, joka auttaa sinua säätämään kuvan asteittain juuri sinun ja kotisi tarpeisiin sopivaksi. Intelligent Sensor aistii huoneen valo-olosuhteet ja mukauttaa kuvan niihin sopivaksi, jolloin sähköä kuluu mahdollisimman vähän. Kun säädöt on optimoitu, LG LX950 kuluttaa vähemmän energiaa kuin 40 wattin hehkulampu.